Tällaiset vappusafkat. Ja omatekosta simaa. Nää on noita Lidlin lohkoperunoita. Tosi hyvää ja halpaa. Olisi vielä parempaa, jos olisi ketsuppia vielä, mutta se loppu. Otetaan tota omatekosta simaa. Tää on ihan parasta tää omatekonen. Tää on parempaa kuin ne kaupan simat. On kyllä tosi hyvää. Kyllä omatekoinen sima on ihan parasta. Joo, tämmöstä vappusafkaa ja vappusimaa. 5/5.